vähän. Ai tosi et pääsekään hyppää, voi vittu. Mä oon paskata. Se oli meidän suojahan. Kas näki sut? Avustita. Avustita. Spicy boy. Katso nyt muualle. Hei, tosoko! Jees, no niin. Tuli jees, selätetty. Mitä? Oliks tässä joku? Ah, no ei oo enää. Ei ku vittu, toi toinen näki. No, no problem. Mä olisin Buddhan. Miten? Mitä? Ah, seinä meni paskaks. Tätä vois piirrellä tätä keskustelua. Täytyy vaan kuunnella. Onko eliminaatti target? Kaksi tollaista paskaa, mutta kun mä teen tätä... Mä en tiedä, missä on... Okei. Okay. Mistä mä tiedän targetin sitten? Se on se, joka hohtaa tommosen vaaleena. Se on sumu. Onks mä aina sitä shittiä? Nää kaikki hohtaa. Mä en oo vaan sit tarpeeksi lähellä sitä tai jotain, koska mä en... Mä ei hohda yhtään. Joku nähtiin. Siinä. Oh wow. Aika jytinä. Mä näen meidän targetin tuon. Missä se target on? Mä asun toi sijahtaa mua. Mä näin sen hetki aikaa, sit se katos, kun Keko vei sen jonnekin kauas. Mä näen se tossa. Eikä enää. Mä pitää vielä löytää tää kun strategic information. Aa, se tippu tohon. Se tippu tohon. Tää menee hyvin näin. Täs harhataan kohan. Mä en oo mistään. Wii! Suun nopein. Mä oon huulut jälkeen päällä. Lautas päällä.
strategic information. Eikö selän? Ota. Joo, mä sain sen. Aaktaan ruumissa. Kyllä se saa tosta. Tää on vitu nolo. Mennä. Voinko mennä, kun mä kuolee jonnekin? Miten se... Mitä se tuo? En mä tajuu, miten se tuohon ilmaan tippuu. Se äijä ainakin kuoli tuohon maahan. Mä kesti ihan vitu pitkää tappaa, mut kun mä en tehny mitään. Toi ois onnistunut, jos se ois pukannut toi... paska. Ups. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Mitä mun tyyppi heitti jostain syystä ruumi keskelle noin tyyppejä? Mä en tiedä miksi. Ei niinku... Ei jäänyt kun mä olin tää näkymätön. Mitä vittuu? Mä olin näkymätön, siis mulla oli toi raid päällä. Mut sit mä tipuin jonnekin, niin se mä spawnasin tänne alkuun. Instead of, niinku et se hyppäis takas sinne, missä mä tipuin. Mitä? Miks toi tiputus paska kävi noin oudosti? Oli ku Unstoppable Attack. Mä oon lukenut näitä juttuja. Hirmee Unstoppable! Mä tiiän. Joku nähti. Tiiä mitä. Hyppää tänne. Aika paska.
Antti kuollut. No, mä pitää vielä puhua talppingin lisää, mutta voi vittaa. Ei, no vittu, mene sinne! Sen luona. Jeez. Pitääks täällä enää sniikata, kun täällä on varmaan kuollut jo kaikki täältä alusta. Aikstil. It's not like ghost. Body mask. Tämä kitsu vaan, se oli parempi. Pärsä ja hiukset kyllä. Se oli maskissa. Just a second. Tätä paskan päälle. Mä enää pääse sinne. Okei. Se on vitu tyhmältä. Miks sun iho on tommon ton värinä? Mulla on ihan paljon. Mitä? No ja hanskat. Sulla on nänne. Häh? Kato tuo ihoa. Tuommoinen Hulk. Hyvi. Kautta sen. Siinä on vaan mustelma. Siinä on vaan mustelma. Mut mun olkapäät on erimääriset.